Tervetuloa Pöppe-koiran taikamaailmaan. Pöpelään tänään Pöppe-koira seikkailee tuntemattomilla mailla. Pöppe-koira kävelee taikametsässä. Onpa kaunista. Toteaa Pöppe-koiro. Pian taikametsä muuttuu uhkaavaksi ja Pöppe kauhistuu. Paikalle saapuu örkkejä pimeyden valtakunnasta. Öri, vittu me tapetaan sut. Toteaa örkit. Pöppe on harmistunut. En halua kuolla tänä yönä. Toteaa Pöppe-koira. Öri, ollaan pelottavia öri. Pöppe-koira on lähes kuoleman oma, kunnes takavasemmalta kuuluu jotakin. Grandad Grey-velho tulee pelastamaan Pöppe-koiron pulasta ja loihtii örkit pois. Väistykää, kävät. Toteaa Grandad-velho. Niin Grandad ja Pöppe polttivat piippua ja katsoivat auringonlaskuun eivätkä käyneet töissä. Olen tyytyväinen sinuun. Toteaa herra Kuu. Sen pituinen se.